Kierrätyksessä materiaalit, esineet tai asiat käytetään hyödyksi uudessa yhteydessä. Eli kierrätyksellä tarkoitetaan jätteen hyötykäyttöä uusien tuotteiden valmistuksessa. Ihmisillä on erilaisia tapoja kierrättää. Tässä dokumentissa tutustumme 3 henkilön erilaisiin kierrätystottumuksiin. Ari-Matti Happonen, 17 vuotta ja vielä opiskelija. Ei ole vielä semmoista vakituista työpaikkaa. Rekolassa mä asustelen vielä äiskän ja iskän luona, mutta eiköhän se kohta muutu. Minun nimi on Järvä Jusuf. Mä 41 vuotta ja asun Kolmukylä. Ja minä olen putkimies. Mä oon Viljami Peltopinteri. Mä oon 47 vuotta ja mä asun täällä Korsossa. Mitä kierrättäminen merkitsee sinulle? Kiertäminen? Veron kiertäminen. Se mukava ja tuotoisaa. Se menee tosi tärkeä. No mutta minä tarkoitin tällä kierrättämisellä sitä, että jätteet laitellaan, jotta ne voitaisiin käyttää uudelleen. Ei minä mitään sellaista. Minä ei osaa. Ei osaa. Kierrättäminen merkitsee mulle aika paljon. Mä tykkään kierrättää ja se on mulle se on oikeastaan tapa ja se on vaan niin mukavaa, että miksei sitä tekisi. Joo, tää kierrättäminen. Tää nyt on vähän mulle semmonen ristiriitainen asia. Koska, mä kierrätän pulloja, panttipulloja. Onhan niitä muitakin pulloja olemassa, mutta panttipulloja mä lähinnä kierrätän, koska, niistä saa pantin. Mä kerään näitä pulloja ja keräilen niitä kaduilta ihan kaikkialta, missä se on näkemään. Ja ihan omia juomistakin pulloista vien sinne. Otan vaikka kassia ja vien sinne kauppaan. Palautuspisteelle. Sieltä minä saan se kuitin. Sitten kun vie se kuitin kassalle, siitä saa rahaa. Ja itse asiassa ne pullot on mulle aika merkittävä tulolähde. Ja kun mä oon vähän tämmönen, mitä se nyt sanois, pienituloinen ihminen, niin mä tarvinkin niitä lisätuloja. Kyllä mä vähän muutenkin kierrätän, koska onhan se ihan hyvä asia ja semmonen positiivinen juttu. Ja siis biojätteen, mä laitan biojäteastiaan. Ja sitten ne muut sekajätteet, niin mä laitan sinne sekajätteeseen. Tai ihan kaiken itse asiassa. Joo, äsken kun mä kerroin, että
tästä, että tää kertymänenhän on niinku tapa. Niin se näkyy aika hyvin mun päivärytmissä, eli no heti kun mä herään, mä vien biojätteet bioetäjästä tonne mun takapihalle. Ja no heti kun mä sanon aamupalan, mä lähden tonne, no tuolla Hanapöydällä teillä on semmonen aika hyvä ja laaja kierrätyspiste. Niin no kuule siellä mä voin kierrättää kuule paavit ja luetut sanomalehdet ja kuule tyhjennetyt hillopurkit ja no vaikka kadulta keräämät kuule noi lasisirpaleet. No sen jälkeen mä jatkan mun matkaa ja no menen tonne ongelmajätteen kierrätyspisteeseen ja sinne mä vien kuule kaikki ongelmajätteet. Ja no sen jälkeen mun kierros jatkuu kuule tonne metalli- ja elektroniikkajäte paikkaa. Sinne mä kuule vien mun vanhat TVt ja kaikki elektroniikkalaitteet ja kaiken muun metalli- ja elektroniikan. Mutta sitä puheen ollen. Noi kahvin, papujen ja kuule niiden porojen uudelleen käyttö on kuule mainiota. Siis siinähän säästää rahaa, kun vaan kuivaa ne ja käyttää uudelleen. Ja sama on niissä suoratin pusseissa. Äidille saa niinku laukkuja ja koreja ja vaikka pannualus ja kultakatriina on kyllä oikein loistava väri. No eiköhän siinä ollut jo kaikki. No tiivistetysti. Kyllä mä voin vielä jatkaa. No meneekö sitten tähän pullojen keräämiseen paljon aikaa ja kuinka vaikea se on? Niin. No, kyllähän siihen silleen aika paljon aikaa menee niinku, mutta ei sitä silleen ajattele, että paljon siihen menee aikaa. Kun niitä vaan kerää koko ajan. Siis aina kun mä kävelen kadulla ja mä näen pullon, niin mä otan sen. Ei sitä ajattele paljon siihen menee aikaa niiden keräämiseen. Ja onko se vaikeaa? No ei. Tai no onhan se silleen, mutta ei se niin vaikea ole. Tällaista nyt ollaan. Mitä sä oikein teet? Tiedätkö mitä? Toi on kyllä ihan oikein. Mä tiedän mitä tossa pussissa on. Mä tiedän että siellä on. Mä tiedän että ikinä ei saa laittaa kierrätysastiaan niinku väärää jätettä. Elikkä kierrätysastiaan ei saa laittaa mitään pahvia tai muuta. Et oikeastaan se pilaa sen koko satsin, jos sinne laittaa yhdenkin väärän. Kuulepas nyt, Julitti, kuule. Tiedäksä, että toi pussin sisältö, mitä sulla on siellä, se ei todellakaan ole kiräyskartonkia niin kuin näin. Siis tuo kuuluu biojätteeseen. Siellä oli kartonkin sisällä. Ei. Menipäs nyt vie tuonne bioetäjäastiaan, kun täällä ei ole. Vie kuule omaan pihaasi bioetäjäastiaan, kuule se. Ei ole. Mennään, ei ole. Ei ole. No menepäs nyt siinä. Niin. Vala se lähtipäs sun huntsut tonne noin. Se jää siihen noin. Sitten meillä on täällä tämmösiä keräyspapereita täällä näin. Mitä katsoa? Kuule sitten meillä on nämä vaatteet. Tää on kyllä semmonen juttu, että tänne ei mitään lumppuja saa heittää. Sinne meni ne. No täällä on sitten meidän laas. Ja sinne vaan. Mutta koska tää on kato, kuten näette metallia. Se menee tänne pian metalliin kerään. Kato laitetaan nämä tästä näin, tänne näin nämä kannet kun ne on metallia. On tykännyt tästä Dolmiosta kun tää on niin hyvää tää Polonieese. Niin on tullut vähän syötyä. Oho. Sinnehän ne ei mene millään. Se on kun golfia pelaisi meikäläisen kohdalla. Mutta tässä on tänne korkki, se menee pienmetalliin. Tämä korkki tässä näin. Ja tämä muutkin kannat menee pienmetalliin. Se meillä, täältä meidän karkaa nämä muovipuut, äkkiä hakemaan. Ei saa
Eikö ainakaan sen enempää karannut? No meillä on enää kuulkaa ongelmajätteitä, elektronikeita, niin jatketaanpas matkaa. Tänne vaan laitetaan. Sitten oli tämmönen vanha radio. Siinä ne kuule. Joo. Nää paristettiin ongelmat, että näitä ei saa laittaa sinne sekajätteeseen, niin kannattaa tuoda tänne, missä kerätään näitä pienparistoja ja akkuja. Kaadetaan lopuksi. No niin, nyt se on tyhjä. Juu, siinä se. Nyt palaamme Viljamin seuraan. Hän on sattumoisin keräämässä pulloja. Kattokaas. Löytää tämmönen aika pieni. Oho, tuolla. Noniin. Mitä? Ei panttia! Niin. Minä siellä. Ei noin saa tehdä. Onneksi tuli sentään se kierrätysreissu nyt tehtyä, että kaikki saatiin onnistuneesti kierrätettyä. No huomenna on taas sama reissu, mutta niinhän se on joka päivä. Siis ajatelkaa nyt, jos me vaan jatketaan samaan malliin. Kaikki vaan samaan pussiin. Kuule, pahavit, sanomalehdet, lasit, ongelmajätteet, metalta kaiken ties vielä ruuan tähteetkin sinne ja... Kuule, millainen maailmasta tulee? Ilman niin saas nyt se on hengityskelvotonta. Sitten me eletään keskellä jotain kaatopaikkaa. Aurinkoakaan näy saasteen verran. Eikö sinua yhtään kaduta? Pantti. Ja sit pantista saa vähän rahaa. Näin pysy.